häntä jopa kädestä kiinni jossain vaiheessa, kun oli vaikeampia juttuja tässä nukkumisessa. Ajattelin niin, että mä hoidan niin kauan kun pystyn. Ja olihan se vähän sellainen shokki, että miten tästä eteenpäin mennään. Sitten sitä asennoituu vähän silleen, että ei niin mitään mahdottomia toivoa. Tavallaan niin totta kai se kävi niin kuin vaikeammaksi päivä päivältä. Raskasta aikaa henkisesti. Että ei niin ole tosiaan sitä helpompaa päivää tiedossa, että päinvastoin. Televisiokapulat kädessä ja hän ihmetteli, että miten hän ei voi soittaa näillä mihinkään. Ja luuli ja ei niinku tajunnut, että ne oli niinku television kapulat eikä lainkaan puhelin. Ja se oli jotenkin sellainen musta niinku käännekohta, että hän rupesi niinku sekoamaan enemmän. No silloin heti jo sairaalassa ollessa, Laakson sairaalassa, mä rupesin jo ajattelemaan, että miten me jaksetaan sitten eteenpäin. Hän tuli dialyysistä aina 3 kertaa viikossa, kävi dialyysissä. Ja hoitoaika oli 4,5 tuntia kerralla, plus sitten mä alkuvalmistelut ja loppuvalmistelut. Ja hän oli aika kyllä kuitti aina, kun tuli, että mä melkein nukkui sen päivän ja seuraavankin ja taas seuraavana päivänä lähti. Tässä hiljattain diagnosoitu levenkappaletta ja Parkinson. Tämä tuli niin kuin sitten monen vuoden semmoiselle epämääräiselle käyttäytymiselle tuli sitten nimittäjä, että se oli niinku semmoinen helpotus. Mä jouduin syöttämäänkin häntä, että ja ei aina löytynyt edes, joi kahvia tai muuta, niin piti suorastaan näyttää, että missä se suu on. Siinä on semmoinen henkinen rasitus on ollut niinku suurempana, mutta sitten on kaikki nämä kotiaskareet ja mies ei enää voi ajaa autoa. Hän huononi niin paljon, tuli kaiken näköisiä tulehduksia ja keuhkokuumeita ja että se 5 vuotta oli vissiin semmoista aikaa, että tuntui, että jääkö henkiin tai eikö jää. Tietää, että se ei sitten sen paremmaksi muutu, päinvastoin niin kuin vaikeammaksi. Aika niin kuin järkyttävää huomata, että mitenkä avuton toinen sillä hetkellä on sitten ja mitenkä paljon hän tarvitsee apua. Ei sitä oikeastaan mihinkään pitemmälle eikä sillä lailla voinut ajatella. Se oli pakko vaan hyväksyä ja jotenkin se vaan tuli sitten, että tämä on meidän kohtalo. On vähän tyytyväinen, että se on niinku semmoinen, että se on nyt elänyt tätä ja tässä. Hän oli aika niinku kiitollinen melkein kaikesta mitä mä tein, että sillä tavalla oli niinku aika helppoa. Tietysti se, että nämä harrastukset, mitkä kun mä siis harrastan flamenco-tanssia, niin se oli tietysti mulle sellainen pelastus. Mä kävin kuntosalilla melkein joka aamu, kun hän oli sairaalassa, sitten menin katsomaan sinne ja mä hain niinku voimaa sieltä, koska se oli mulle semmoinen voimanlähde. No ne on varmaan nämä toisten hoitajien kohtaamiset. Ne on kyllä mun mielestä, ne on antanut paljon. Ja siellä on voinut purkaa itseensä samalla lailla sitten näitä pahoja olojaan. Jokainen päivä tulee sellaisena, kun se tulee, että tuo tullessaan mitä tulee, että ei turhaan sitten kannata hirveästi taistella vastaan.